Lehtinen ja Ähtöistä. 35 Eppa, 37 Pihka ja 38 Riepu valmistautuvat. Ja huomatkaa, että sieltä on numero 36 jäänyt pois välistä. Tässä luokassa ei taida vielä olla yhtään nollatulosta, eli haastetta piisaa. Sieltä kun nolla nappaa, niin hyvillä sijoilla varmasti ollaan. No niin, tämä koirakko lähtee nyt sitten tavoittelemaan nollaa. Ja viimeinkin.